No niin, tehdäänpä Pallaksella joku tiedonhaku, mikä se olisi kiva. Kerro vähän, mitä teet. Hain Eino Leino, materiaali aineistolajikkeena kirja. Löytyy 350 vaskesta. Tuleeko tehtyä paljon näitä Pallaksen hakuja? Tai onko teet tullut tehtyä? Näitä on tehty. Onko toiminut kivasti? On. Tämä on kyllä ollut tosi kiva. Kätevä käyttää. Ainakin välilehtiä on paljon ja sitten kaikkia navigaatioita on tosi paljon. Monipuolisesti voi. Niin. Ainakin 6 eri valikosta. Tämä on mun ihan lempi, tämä kirjaston kokoelma. Et jos haluaa hakea Raisiolla, niin laittaa näppärästi kuntakoodin. Ai joo, mukava. No niin, nämä standardoituu nuo kuntakoodit. Ne on mukavia. Voi käyttää kaikkein kivaa, niin kuin tiedon on apuväline. Se varmaan leikkaa tämän videon. Kyllä mä leikkelen tässä jotain. Sopivan pätkän. Mitäs sit haettais? Musta torni. Katsotaan, mitä löytyy Raisiosta. 13. Joo. Mitäs nämä kaikki koodit täällä esimerkiksi täällä alhaalla tarkoittaa? Aika paljon. Eli toi RAAV, niin se tarkoittaa, että se on Raisiossa varastossa. Onko tosi paljon välilehtiä, tää on paljon kaikkea asiaa. Joo. Tästä ei ilman yliopistokoulutusta selviä. Ei. Ei ole varauksia tosta. Joo, tää on kyllä kiva. Tosta voi katsoa kortin, miltä se luettava näyttää. Ihanaa. Mites, oot sä itse ollut töissä muina aikoina kuin Pallaksen aikaan? En. En oo ollut. Kyllä mä oon ollut sen sit merkkipohjaisesta mä aloitin 97. Aini aivan ennen Pallas Proota. Ennen Proota. Niinku oikea Pallas. Joo. Oikea Pallas. Sitten hyppäys tähän tuntui niin suurelta, että tämä on jotenkin kauhean visuaalinen, mutta se seuraava vasta visuaalinen on. Onko sellaisia kollegoita tai tuleeko vastaan sellaisia tilanteita, että kollegat mehustelisivat, että kyllä entisaikaan sentään onnistui joku paremmin tai huonommin, mikä nyt onnistuu täällä Pallas Proolla? Ei kyllä. Ei enää. Siis sitten kun tähän Proohon päästiin kunnon sisällä, niin eipä sitä vanhaa ole muisteltu. Joku luetteloitsija ehkä alkuun vähän kaiku. Luetteloitsijat, ne on ihan mahdottomia muutenkin. Niin on. Mä muistan, kun meille tuli helmettiin toi Innovativen Millennium, niin silloin haaveiltiin sit CL-katista. Jotkut laittoi sitä työpöydän taustakuvaksikin vanhoja kuvakappauksia siitä merkkipohjaisesta. Ehkä sen oli vähän että ei niin vakavaa, mutta... Niin. Mutta ne halusi hehkuttaa sitä vanhaa. Ja oli se hienoa, siinä pystyi hakemaan niin kuin suoraan just markkikentillä ja muuta. Joo. Se oli ihan ja tää semmoista. On kyllä kätevä, kun täällä on tää aineistolaji. Noin vaan, ei tarvitse täyttää enempää. Käyttöytyy vaikka mitä. Asiakkaat kyselee aika paljon, vaikka niin kuin, että mitä kaikki, vaikka jotain Blu-ray-levyjä olisi tai semmoista, niin se on kyllä hyvä. Mitäs sä oot ollut itse kanssa lainauksen valvonnassa? Siinä on Pallas toiminut kivasti. On se toiminut ihan okei. Mitkä on suosikki näppäin oikotiet? Varmaan toi tallenna. F10 se oli vai mikä? Niin. Tää on mun mielestä tosi näppäin. Vähän jännittää. Hyvä, sit tulee.